Joo, se on morjesta täältä pajan puolelta tuas ja näytän tässä nyt, niin Orkalta on tullut verkkokaupasta löytyy uudet värit Orkasedeessä, tuosta vihreätä löytyy, siinä on vähän kimaletta, punaista iskupistettä, se tuommoinen kelta. No tuommoinen kelta vaalle ja sielläkin on tuosta iskupistettä. Sitten löytyy tuosta kolaan väristä. Toisenlaista vihreitä. Ja eri kokoisia löytyy, pienempiä ja isompia kokoja. Kannattaa sieltä verkkokaupan puolelta katto. Katto kaikki nämä orka sädi uudet värit ja näin. Ja sitten kannattaa muistaa myös ne Ruthlessin Slim Keeper jikipiät, että se on semmonen jikipiä tosiaan, joka ei hajota. Sieltä löytyy minun kanavalta aikaisemmista videoista niistäkin esittelyä. Katsottapa sitten vielä toinen tuossa jikimalli. Elikkä Savagekärin Herring Shad. 9 ja 11 senttisenä löytyy näet. 4D, elikkä aika aion näköisiä kavereita. Todella niinku mukavan näköisiä. Tää niitäkin näistä on sitten haakikokojakin, että minä niitäkin sitten näitä kun mulle näitä tullaan, mutta siinä on noita kuha ja ahvenkokoja. Koko ja sitten mitä voi koetella noita pienempiä kuhalle ja ahvenelle. Ja pikkuhiljaa tästä tosiaan sitten kaos alkaa, että on käynyt kaluston testoamassa järvellä. Veen lämpötilat on aika kylmä yöllä, että pari astetta oli vesi, että tässä nyt ei varmaan pitkä. Luulen, että pari viikon sisällä alkaa kalaa aktivoitumaan jo siinä suhteessa, että ruppee sitten saalista saamaan, että pikku hetki vielä jouduttaa oottelemaan, mutta mulla tuossa on vielä on vähän esiteltävyä, mitä tuotteita, mitä näytän, mitä avoveille vielä tullo, niin eiköhän se aika tästä kuitenkin niistä nopeasti vierähä pikku touhua vielä ja näin. Pääpiirit, että alkaa olla niinku venehomma paketti kasassa ja testattu on ja hyvin pelitti, että ei sen suhteen mitään ongelmat. Mutta eipä tässä tämän kummasempi muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.